Tervetuloa D-hallin lavalle kuuntelemaan HTF Groupin liiketoimintajohtajan Pasi Kalliota. Pasi kertoo Hela-liiketoiminnan asiakkaille lisäarvoa tuottavista palveluista. Ole hyvä, Pasi. Kiitoksia vielä omasta puolestani ja HTF Groupin puolesta. HTF Groupin osastohan löytyy tuosta kohdasta D250 useiden brändien säestämänä. Tällä kertaa en puhu hirveän pitkään ja varoitan etukäteen, että tämä puhe sisältää kaupallista tuotesijoittelua hyvinkin paljon. Mahtavaa olla puumessuilla mukana kertomassa, mitä HTF Group voi tarjota asiakaskunnalleen, ja samalla myös voidaan hiukan valottaa sitä, miltä tulevaisuus näyttää, viitaten siihen, mitä Harald Kly omassa esityksessään kävi läpi. Me katsomme tätä päivää HTF Groupin sateenvarjon alta, yhdistäen Helatukku Finlandin, Suomen Helakeskuksen, MP-tietosovellusten ja KVS-valaistussuunnittelun eri näkökulmia liiketoiminnassamme. Tänään nimenomaan painottaen lisäarvoa tuottavia palveluita, ja oma vastuuni siinä yhtälössä on johtaa HTF Groupin liiketoimintaa Hela-puolen asioihin liittyen. No mitä ne lisäarvoa tuottavat asiat sitten ovat? Hela-liiketoimintaahan kuuluu lähtökohtaisesti se, että me valitsemme oikeanlaisia päämiehiä, vahvoja brändejä, joita edustamme, ja teemme niillä kotimaisesta kalustetuotannosta ja siinä onnistumisesta entistä vahvempaa vastaan ulkomailta tulevaa kilpailua. Tärkeä pointti suomalaisen kalustetuotannon menestymisen kannalta. Samaan aikaan, jos me teemme vain tavarakauppaa, perinteistä Helakauppaa, niin se ei välttämättä riitä, koska asiakaskunnan ymmärrys prosesseista, tekemisestä, kustannuksista ja kilpailutilanteesta kasvaa koko ajan. Ja niinpä meidän täytyy kyetä tuottamaan lisäarvoa asiakkaillemme, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän tuottamat ratkaisut on enemmän kuin niitä pelkkiä tuotteita. 1+1 on enemmän kuin 2. Esimerkkeinä HTF Groupin tuottamista lisäarvoratkaisuista voi olla esimerkkinä LEDCAT. Monen kalustetoimittajan vielä myymätön tai kunnolla käyttämätön yksi valttikortti on valaistuksen myynti kalusteiden yhteyteen. Monesti valaistus jää myymättä, koska koetaan, että se ei siihen puusepän työhön tai kalusteiden suunnitteluun, kalusteiden myymiseen välttämättä niin kiinteänä osana sovellu, vaan se koetaan enemmänkin irtonaiseksi aihealueeksi. Toisaalta taas sähköä sisältävät tuotteet voivat olla hiukan vieraita, vaikka ne ihan pistokkeeseen kytkettäviä tuotteita olisivatkin. HTF Groupissa asia on ajateltu pidemmälle ja tuotu markkinoille digitaalinen suunnitteluratkaisu valaisinjärjestelmille, jossa kalusteita myyvä taho voi suunnitella kohteeseensa oikeanlaiset valot, tehdä varmat valinnat oikeista komponenteista niin, että halutunlainen valoyhdistelmä voidaan valmistaa Seinäjoella tehtaallamme Osramin laadukkailla valokomponenteilla, avainlipputuote perheeseen kuuluen, Design from Finland-merkkiä kantaen, ja niin, että voimme toimittaa asiakkaalle täydellisiä tilauksen mukaisia valaisin kokonaisuuksia niin, että asiakkaan ei tarvitse ostaa niitä komponentteja irtona ja itse pähkäillä, mikä komponentti mihinkäkin kuuluu, kuinka näitä kuuluu käyttää, miten nämä asennetaan ja niin poispäin. Eli ostetaan oikea tuote oikeaan tarpeeseen, pystytään luottamaan siihen prosessiin, saadaan logistiset tuotteet oikeaan paikkaan ja pystytään hinnoittelemaan tuote eteenpäin järkevästi, kun tiedetään tarkalleen ne omat itselle aiheutuvat kustannukset. Tällaista LEDCAT-bisnestä, liiketoimintaa sen ympärillä olemme tehneet jo vuosia erittäin menestyksekkäästi ja voimme vahvasti luottaa tämän kasvuun yhtenä lisäarvotuottopalveluna. Toinen vastaava vielä kovemmassa nousukiidossa on meidän kotimaista Seinäjokista valmistusta olevat Muotoa
Peilimalliston tuotteet, valopeilimalliston tuotteet. Muotoa nimellä käsitetään meidän vajaat 30 mallia tällä hetkellä kattavaa vakiomalliston valopeilituotetta pääasiassa kylpyhuoneympäristöihin. Olemme rakentaneet valikoimaa sellaiseksi, että vakiovalikoimalla päästään mahdollisimman pitkälle. Ne tuotteet täyttää kotimaiset laatuvaatimukset ja ovat luotettavasti toimitettavissa suomalaisille asiakkaille, suunnittelijoille ja erilaisille projektikauppatahoille. Samaan aikaan muotoa on brändi, jonka olemme itse kehittäneet, ja jatkojalostamme muotoa brändiä seuraavaksi brändiksi, joka on MirrorCut. MirrorCut on ikään kuin LED-cutin vastine, mutta peilipuolella. Vaikka meidän valaisipeilivalikoima tarjoaa kattavan malliston, niin aina tulee kohteita vastaan, jossa yksilöllisesti suunniteltu tuote olisi parempi. Ja tähän tarpeeseen pureudumme tuolla MirrorCut-tuoteperheellä, jolla asiakkaan oman suunnitelman mukaisesti voimme toteuttaa toimitusajalla hänelle vartavasten suunniteltua peiliä oikeanlaisella valaistuksella ja oikeanlaisilla mitoituksilla. Me myös pystymme kertomaan asiakkaallemme, mitä ei ole mahdollista toteuttaa, mikä on myös tärkeää. Eli muotoa vakiopeilimallisto on jalostunut myös asiakasmittojen mukaan tehtäväksi valopeilimallistoksi. Samalla ajatusmaailmalla aina ei vakiotuote riitä. Olemme aivan hiljattain keväällä lanseeranneet Sinkit-ohjelman, jolla kylpyhuonekalusteisiin sopivia allas- kautta tasotuotteita pystytään suunnittelemaan asiakasmitoilla. Tässä on myös uusi tuote kyseessä, jonka käyttö laajenee ja valikoimat laajenee käytön lisääntyessä ja laajentuessa, kun tiedämme enemmän, minkälaisia ratkaisuja meidän on hyvä lisätä tuohon ohjelmaan. Kaikki nämä tässä näkyvät ohjelmat ovat tälläkin hetkellä tutustuttavissa ja läpikäytävissä osastollamme D250 asiantuntijoiden voimin siellä. Jos mennään hiukan perinteisempään helakauppaan, helakaupan ytimenä monesti on laatikostot. Grass meidän tapauksessa kirkkaimpana tähtenä. On huomattu, että on myös laaja asiakassegmentti, joka on ymmärtänyt, että ei se laatikoiden kasaaminen siellä kalustetehtaalla välttämättä ole se, mitä siellä kannattaisi tehdä. Ja me olemme myös ymmärtäneet, että me voimme tehdä sen kasaustyön asiakkaidemme puolesta. Meidän valikoimista löytyy Grass Scala-laatikolla tehdyt valmislaatikot, jota kutsumme Grass Scala Ready-mallistoksi. Ja jatkossa tuo mallisto varmastikin laajenee useimpiin vaihtoehtoihin. Käytännössä asiakkaamme voi poistaa osan omasta kasaustyöstään, ulkoistaa sen meille, saada laadukkaasti ristimittaan kasatun laatikon oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan, aivan kuten MirrorCutissa, LED-cutissakin, välttäen pääoman sitoutumista ja varmistaen asiakkaan ansainnan, koska kun tiedetään lopulliset kustannukset tuotteista, niin eteenpäin hinnoittelu helpottuu oleellisesti. Periaatteessa laajimpana digitaalisena ratkaisuna, mitä me tarjoamme lisäarvopalveluissa, on suunnitteluohjelma nimeltä Duuler. Me emme toimita kalustekokonaisuuksia, koska katsomme sen olevan asiakkaidemme kanssa kilpailevaa toimintaa. Mutta me tarjoamme portaalin ja väylän omien tuotteidemme lisäksi valituille tavarantoimittajakumppaneille niin, että tätä suunnitteluohjelmaa käyttävät asiakkaat saavat helposti tehtyä suunnitelmat kalustekokonaisuuksista ja saavat osaluetteloiden kautta suorat tilausmahdollisuudet suunnitelmissa käytetyille tuotteille. Hyvin yksinkertaisesti vedä ja pudota suunnitteluperiaatteen mukaisella työstöllä. Hyvin yksinkertaisesti. Ei välttämättä se keittiöstudio suunnittelutyökalu, vaan yksinkertaisempi, nopeampi, hyvinkin yksinkertaisella IT-perehtymisellä haltuun otettava työkalu.
Tässä pieni muutaman asian asiallista muistutus siitä, että helakauppa muuttuu, HTF Group on mukana muutoksen kärjessä, tuo uudenlaisia ratkaisuja, joita me kutsumme lisäarvoa tuottaviksi palveluiksi, ja näihin voi tutustua lisää osastolla D250 HTF Groupilla. Kiitoksia ja hyvää messupäivän jatkoa kaikille.